No aika halpa, puolet hinta. No kun on niin halpa, kalliita. Mm. No yleensä aina ei löydy mistään. Pitää ostaa. Mä en nähnyt, että tein 100 kappaleen. Ei, 50 kappaleen. No, tai telkkari teki mieli oikeasti. Niin, meidän telkkari vähän se toi. Mä kyllä kans haluaisin ton Samsung. 60 on viisi niitä. Niin, no en mä tiedä, mutta Samsung. Joo. Samsungissa tulee tätä vielä, se tulee Samsung TV, se tulee joku 100 kanavaa. Sekin. Internetin kautta. Onko se sitä 800 euroa? Onko parempi QLED? No. Mutta toi tarjouksessa on vain vielä paimas. Mami maha. Mitä vaan?
kiinni. City Marketkin kiinni vai? Ei on se auki. Onko se auki? Tonne sun. Miks mä sinne menen? No jos... Ei ne oo kaikki muut on kiinni. 22 on City